Jonttalaks ja tervetuloa uuteen videopariin. Top 3 lemppari artisti ja esiintyys. Turkuvauhti kiihtyy festareilla. Joo, ja mitä ne on? No, Portioboisi, Popeda, Erika Wigman. Ne esiintyy samana päivänä. Joo, mä halusin nähdä Portioboisin livenä ja Popeda tietysti 2.0. Joo, aina top 3 lemppariartisti esiintyis. Samana päivänä Turkuvauhti kiihtyy festareilla ja toivottavasti avustaja tulisi mukaan. Se olisi aika jees, jos päästään sinne. Turkuvauhti kiihtyy festareille. Näin on. Jan. Siisti, jos pääsisin sinne. Joo. Näin on. En tiedä päästäisinkö sinne, mutta aina voi toivota. Ja joo. Näin poispäin. Mutta joo. Tännöstä. Portioboisi on pakko nää livenä. Ja Popeda 2.0 ja... Näin poispäin. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä sommo. Tilaa katavaan, taitaanko kukunniaksi? Hyvää joulua teille kaikille. Pitäkää lippu korkeana, pia on kesäkuu. Yes. Hyvää kesää.